mieltä, että mennään tähän tohon suuntaan, niin onko sulla helpompi seistä vasen jalka edessä vai oikean jalka edessä? Mä laittaa sen suoraan tai vähän sinne viistoon. Mihin päin viistoon? Viistoon tuohon tavallaan siihen suuntaan, missä sun keho on. Ja siitä sitten otat sen toisen jalan suurin piirtein tuohon suuntaan, mutta vähän taakse. Tuolla on harjoittelen, mä aloittaa kädestäkin. Tämä on tämmöset asiat, millä sä seisot siinä sen päälle, kun sä lähdet liikkeelle. Ensin otetaan vähän niinku tätä yksinkertaista. Laittaa tää muun kanssa. Sillä päästään vähän oikealle. Ja kädet alhaalle, se on helpompi kun tehdä tasapainoa, että kädet alhaalle, että sä lähdet heilut tähän ylös siitä. Plus 20 asteen! Longboardit nyt. Näillä päivässä vähän kruisailee ja näitä pitää saada Intersportti-kaupoista. Tämmönen lauta on noin 160 euroa. Siitä vaan.